Hyvää päivää, minun nimeni on Veijo Harjakainen. Jyväskylässä nuorten taidetyöpajalla suureksi huolenaiheeksi viime aikoina on noussut nuorten kadonneet kengät. Tapahtumille ei tahdo löytyä järkevää selitystä, jonka seurauksena huhut kellarissa asustelevasta möröstä ovat nousseet pinnalle. Meillä on reporteri Lasse Ernamo nyt ottamassa asiasta selvää, vai pitäisikö sanoa möröstä mittaa? Lasse, kuuletko? Terve, terve! Täällä Lasse. Kuuluuko Veijo? Ollaan saavuttu tosiaan tänne nuorten taidetyöpajan kellariin ja ollaan menossa katsomaan sitä mörkyä, mistä on niin kova kohu ollut. Mennäänpä katsomaan. Tämä on todella jännittävää. Vanha oloinen rakennus, mutta ei täällä vielä mitään havaintoja kyllä sitä möröstä ole. Katsellaan, olikohan tää pelkkää niinku huhupuhetta tämän. Hei. Onks tää kenkä? Ei saatana. Hei, täällä on lisää. Eikö se mörky vienyt näitä kenkiä? Voiko se olla? Hei, mitäs tuolla? Vauhtia! Saatana! Vai semmoista. Ja sitten sää. Meille virtaa etelästä tähän vuoden aikaan nähden varsin lämmintä ja kosteaa ilmaa. Sateita on levittäytynyt lännestä meille tänne Keski-Suomeen, ja ne ovat matkalla itään. Ota sateenvarjo mukaan, niin kastaa.